Tuli tämmönen spontaani video nyt vaan työttömyydestä olisi tarkoitus jutella. Toi on jännä, että mä aloitan aina tuolla, että olisi tarkoitus jutella. Olisiko siihen jotain, että mä en niin paljon toistaisi itteeni, koska mulla tulee vähän hassu fiilis siitä, että mä toistan taas itteeni tässä halus, mutta tarkoitus tehdä video, niin se on eri asia, kun mä teen nyt videon. Et se on vähän semmonen tietty ajatusketju, että mä yritän tehdä jotain tai mä ajattelen tai voisiko tehdä tai tämmöttiin. Miksi mä sanon suoraan, että tässä on video. Ehkä tää on, mun pitäisi löytää sitä suoruutta itsestäni lisää. Onhan nää siis suoria juttuja sillä tavalla, että mä voisin noin höpitykset ottaa tosta vittuun ja sit vedä tosta, että saa vähän nopeammin tästä videosta, ettei oo kauheasti höpötystä ollut. Laitan tuonne loppuun sit vaikka tää niinku ekstrana, että mitä Vespa höpöttää välillä. Ja tästä tulee nyt aika pitkä video taas. Mut työ. Mitä mieltä ootte miestä? Mitä muuta tästä sanomaan? Musta tuntuu, että mä höpötin hirveästi taas. Ja ne ihmiset, mitkä ei tykkää pitkistä videoista, ne ei katso tänne asti ja se mua vituttaa joskus. Miksi mun tarvitsisi vituttaa se, mikä on toisten oma päätös? Ei mun tarvitse. Oi, nyt mä taas... Toi mun täytyy lopettaa, koska mä huomasin aikaisemmin, että toi kuuluu aika hyvin tuo kamera toi naksuttelu. Mutta ja tosta tuli mieleen, että nyt tää ei oo pitänyt sitä omaa naksuttelua enää tää kamera, joka on hyvä juttu. Se lopetti sen jossain vaiheessa, kun yksellä videolla se teki sitä vähän aikaa. Mutta tekis mieli tehdä tästä nyt todella pitkä video. Mä otan nää nyt tämmöiset höpöttelyt ja välihommat tästä kyllä pois.